hyvää Ropecon perjantaita kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan pikkusen asiaa kaikkein övereimmistä bileistä ja festivaaleista, mitä maailma päällään kantaa. Eka, hyvin lyhyesti minusta, mä en itsestäni paljon puhu, mutta esittäydyttäköön, koska se on kuulemma kohteliasta. Mä olen muuttanut nimeäni edellisen konin jäljiltä, joten jos joku on siellä sen nimen nähnyt, niin se ei ole enää sama. Joka tapauksessa tuossa pieni lista noista aikaisemmista puheista, jos joku haluaa nähdä, mitä niissä jaariteltiin, toi hyperlinkki, mikä tuossa alalla on, vilahtaa myös tuossa esityksen lopussa. Anyway, oikeaan asiaan. Meidän on tänään tarkoitus esitellä teille vähän bileitä, ja tämä dia tässä on toinen mun kahdesta diasta, tai kolmesta diasta, missä on oikeasti tekstiä. Lopun aikaa te tuutte näkemään kuvia ja muuta semmoista visuaalista matskua. Mä en halua tympäännyttää teitä ulkoa luettamalla sen enempää. Anyway, bileet, jotka on päässyt tänään esittelyyn, on suurtapahtumia ja semmoisia, mihin ihmiset voi mennä. Eli periaatteessa mikä tahansa eventti, minkä tuossa näette, on sellaisia, että jos buukkaatte sopivaan aikaan lentoja jonnekin päin maailmaa, niihin voi osallistua. Nämä ei ole semmoisia salaisia bileitä, mitä ei löydä. Osa on pikkusen turistisia tapahtumia nykyään, mutta suurin osa näistä on semmoisia, mihin nämä paikalliset lokaalipossat oikeasti osallistuu. Mä oon käyttänyt tässä varsin paljon lähteitä. Noita tapahtumia maailmalla on niin paljon, että kukaan ei niissä voi oikeasti käydä. Mä oon itsekin vieraillut näistä ainoastaan parissa. Mutta sen lisäksi muitakin paikkoja löytyy, mistä näistä pystyy opiskelemaan asiaa. Kun mä lähdin tekemään tätä presistä, mulla oli about 50 tapahtumaa rakennettuna, mistä mä olisin voinut puhua. Mä karsin sen 30 mielenkiintoisimpaan ja övereimpään tätä showta varten. Ne parikymmentä, mitä leikattiin pois, oli ihan jänniä, mutta sanotaan, ettei niin kiinnostavia, että me halutaan tärvätä aikaa meni. Myös jokaisessa diassa tulee olemaan hyperlinkki, enimmäkseen Wikipedia-linkkejä, jos haluatte lukea lisää näistä eventeistä, eli niitä voi ottaa ylös sieltä, jos haluaa. Presis tulee varmaan näkyville tuonne Ropeconin sivuille mahdollisesti. Tai sähköblokki. Taas kuuluu. Hienoa. No, esityksen diat tulee joka tapauksessa näkyville, niin saa varmaan jostakin jälkikäteenkin. Viimeistään mun kuvasivultani, minkä linkin mä näytän vielä tuolla lopussa uudestaan. Osa näistä kuvamateriaaleista on pikkusen järkyttäviä, ja ennen kuin sellaista tulee, teille näytetään varoitus, että jos joku sattuu tuntemaan olonsa herkemmäksi, niin tiedätte, että kun tämä tulee, niin seuraava, mitä sen jälkeen on jotain, mitä te ette halua nähdä. Mä varoitin. Te ette kuunnellut. Anyway, kun tämä dia on näkyvillä, pidetään katse pois, jos tuntuu herkältä. Mut. Asiaan. Aloitetaan muutamalla tämmöisellä, tai aloitetaan tietysti näillä likaisimmilla bileillä. Ensimmäinen osuus, millä me lähdetään liikkeelle, kertoo niistä bailuista, missä voi jutut mennä niin sanotusti paskasiksi. Tai no, itse asiassa ihan kirjaimellisestikin paskasiksi, koska ensimmäinen, mistä mä haluan puhua teille, on yksi Kanadan ihme. Hirven paska festari. Niillä on sellainen. Uskokaa tai älkää. No, bileiden aihe nyt siis on hirven paskaa. Ei ihan täysin konkreettisesti, niin kun, että sitä pitäisi niin oikein feissille ottaa, mutta gameit menee about sillä tavalla, että näillä on numeroituja hirven paska arpoja, jossa on kaikissa numerot. Ne tiputetaan helikopterista maalitauluun kohti, ja se paska, joka osuu lähimmäksi, on voittava. Siinähän sitten onneksi olkoon voittajalle. Tapahtumassa on kaiken näköistä muuta hirviaiheista. Eli jos joku diggaa ihan helvetisti hirvistä, niin tämä on muutenkin siisti juttu nähdä. Ja siellä on siis hirven paska-aiheistakin juttua, esimerkiksi näitä kauniita myytäviä hirven paska-korviksia. Kuvissa muuten on silloin tällöin hyperlinkkejä. Esimerkiksi tässä kuvassa on, mistä saatte ostaa noita kauniita korvakoruja, jos joku jostain syystä haluaa. No joo, mutta siis Kanadassa juhlitaan hirven paskaa. Hieno maa. Sitten yksinkertaisempaakin skeidaa löytyy. Etelä-Koreassa on toi Borjongin mutafestari. Ja mutahan nyt on paljon ystävällisempää aineesta kuin paska. Siihen uskaltaa vähän sotkeutuakin. Tyypillisesti nämä on aika övereitä tapahtumia. Käsittämättömän kokoisia mutakylpyjä ja sen sellaista. Niissä on paljon tuommoista turistimeininkiä kanssa. Länsimaiset rakastaa näitä, varsinkin sitä viimeistä päivää tai viimeistä viikonloppua, anteeksi, jonka aikana on tällaista överimutapainia juurikin. Ja no tänne menemiseen on joitakin syitä. Mä en tiedä, saatteko te näistä seuraavista dioista selvää, mitkä asiat houkuttaa ihmisiä menemään tähän kyseiseen tapahtumaan.
Tämä pointti on aika hienovarainen, joten jos kaikki ei hoksaa sitä, niin mä en pane pahakseni. Mut joo, Borjongi on ihan kiva mesta, jos tykkää mudasta. Okei. Sitten käydään vähän Intiassakin. Intia on hieno maa, lämmin, vitun kuuma. Ja Holi on yksi niistä bileistä, mitä siellä järkätään. Aiheesta me ei nyt jakseta kertoa teille, koska kuka sitä hengellistä paskasta kiinnostaa. Holi on värijuhla. Tämä perinteinen kuva, mitä tästä voidaan ottaa, tämmöinen jumalallinen kuva jotain tämän tapasta, mutta käytännössä se menee lähemmäs tätä. Jengi paiskoo toisiaan semmoisilla övereillä väripanoksilla, kunnes koko porukka alkaa hiljalleen näyttää jokseenkin silleen värikkäämältä. Tämä on vähän semmoinen siinä after ja aikana kuva, mikä tuossa näkyy. Mut koska Intiasta on kyse, noi possemäärät on aina pikkusen tommosia överimpiä. Intiassa ei pidetä bileitä silleen, että kutsutaan parikymmentä frendiä käymään. Kutsutaan pari tuhatta frendiä käymään. Katsotaan, mikä osa kaupungin osasta jää enää pystyy. No mutta siis jos haluatte sille likasemman festarin, mikä myös näyttää siistiltä, Holi ei ole yhtään huonompi vaihtoehto. No ei noin kauas tarvitse mennä, jos haluaa länträtä juttujen kanssa. Tuosta meidän ihan lähettyviltä Espanjasta, ja ennen kuin tämä esitys on muuten ohi, niin kukaan ei tykkää espanjalaisista. Ei tosin tämän takia, mutta noin seuraavat espanjalaiset gameit on pikkusen överimpiä. Anyway, Latomatina. Tuo nimi pikkusen voi paljastaa, mistä Latomatinassa on kyse. Tietysti tomaateista. Ja siis tämä on maailman överein edelmä sota, mitä maailmasta löytyy. Nämä tomaatit tähän tarkoitukseen kasvatetaan nimenomaan sitten tähän varten. Ne ovat semmoisia vähän niin kuin syömäkelvottomia. Ja järjestyssäännöt nykyään käskee, että ennen kuin noita tomaatteja ruvetaan viskoa ihmisiä päin, niitä pitää puristaa vähän rikki, koska ilmeisesti se sattuu, kun tuommoisen saa feissiin. Itse festarit on ihan kivan näköistä meininkiä. Mä lainasin pikkusen videopätkää. Tää on yksi niistä, missä mä oon ollut paikalla, mutta mulla ei ole omia kuvia siitä yhtään jostain syystä. Mä en silleen ottanut kameraa kauheasti tänne esiin. Muut ihmiset uhratkoon laitteensa noihin tarkoituksiin. Ja kunnolliseen lattarihenkeen kaikki tietysti laulaa futisbiisiä ilmeisesti. Okei, palataan takaisin itään. Nyt kun me ollaan näitä paskafestareita vähän sen katsottu, me halutaan tietysti vähän puhdistautua. Ja siinä me voidaan, kun olette käynyt läpi sen nämä kaikki muut likaisemmat festarit, lähteä Songkramiin. Songkram on helvetimoinen vesisota. Tämä perinteinen idyllinen visiohan tästä on tämmöinen kiva ja kaunis, on vähän kuppeja ja roiskutellaan vettä kaverien feisseille niiden kautta. Kaikilla on kivaa. Käytännössä menee enemmän suun tähän suuntaan. Överempiä supersoukkereita tietysti näkyy. Jotkut käyttää vähän tuommoista letkua ja sitten tietysti on tämä orgaaninen vaihtoehto. Jos tykkää vesisodasta, niin paljon parempia vaihtoehtoja. Kun ratsastaa elefantin muotoisella vesitykillä, ei sillä tavalla maailmasta löydy. Ja meidän täytyy muistaa, että tässä on kuitenkin kyseessä Taimaa, joten se meininkihän on tietysti sit myös sopivanlaista. Ja kaikki tietää, mikä lopputulos tässä on. Vesi ja vaahto käy kivasti yhteen. No joo. Mutta tässä on teille muutamat maailman roskaisimmista ja likaisimmista läträysgeimeistä, mitä maailmasta löytyy. Toisenlaisen asia. Nyt kun me ollaan pikkusen niin kuin otettu tätä aloittelulämpöä, niin voidaan puhua pikkusen diipemmistä shitistä. Lähdetään katsomaan näitä hengellisempiä meininkejä, mitä maailmasta löytyy. Ja mä haluaisin ensin puhua kuolemasta, koska se on nyt siistiä. Fiesta de Santa Marta de Ribarteme Espanjassa on mukava tämmöinen vähän niin kuin chillimpi hautajaissaattue meininki. Ihmisiä siellä huomaatte, kukaan ei ole pukeutunut mustiin tai muihin, mutta se kummallisuus tässä on se, että noi tyypit tuolla arkuissa ei niinkään ole kuolleita. Joskus olette tuntunut siltä, että miltähän tuntuisi olla hautajaissaattueessa tähtenä ja ette niin kuin halua vetää itteenne jojoon sitä varten. Tämä on semmoinen game, mitä voi käydä kokeilemassa. Fiesta de Santa Marta de Ribarteimen idea on nimenomaan elävien ihmisten kärrääminen tuolla ilmeisesti jotain hyvää syytä varten.
Tästä tapahtumasta mä en löytänyt hirveästi hyviä kuvia, mutta googlatessani niitä mä löysin tämän, jota mä ajattelin näyttää tässä sivussa. Mä en tiedä, miten se liittyy tähän tapahtumaan, mutta se oli niinku top 10 hitin joukossa, kun yrittää etsiä kuvaa tästä. Okei. No mut hei, kuolemassa pysytään. Toi nimi on täysin autenttinen, niillä on Frozen Dead Guy Days tuolla Yhdysvalloissa. Näissä juhlitaan heppua, joka näkyy tuossa, joka on siis The Frozen Dead Guy. Tämä on Bredo-niminen herrasmies, joka aikanaan kuoli, syväjäädytettiin, ja sen jälkeen sen, toi, oliko se nyt poika vai pojanpoika, unohdan kumpi, joka halusi pitää sen syväjäissä, enää pystynyt maksamaan niitä maksuja, joutui muuttamaan kaupungista ja pelkäsi, että sen ukki sulaa. No, kaupunki yritti oikein kieltää siellä sen, ettei ruumiita, vaikka ne olisi syväjäädytetty ja saisi pitää omissa tiloissa, mutta hirveän media-älämölön jälkeen se sai sitten pitää sen ja lopulta firma otti ton jäädyttämisen vastuulle. Ja nyt siellä vuosittain järkästetään helvetimoiset geimit jäätyneen kuolleen tyypin takia, joka hengailee siellä syväjäissä. Mä en tiedä, onko toi Bredo-ukki niin tyytyväinen siitä, mitä siitä on seurannut. No joo, niillä on kulkuaita, missä on kaiken näköistä kummallista jääaiheista, tai arkkuaiheista. Ja sitten tietysti pikkusen tommosia lajejakin, niin kuin tämmöiset arkkuskavat. Tää on vähän niin kuin, en mä oikein tiedä mitä toi on vähän niin kuin, mutta vähän niin kuin tommosta. Okei. En muista tällä hetkellä ulkoa, mutta vähän siinä pohjoisrajan lähettyvimpänä viileässä paikassa. Kannattaa katsoa toi Wikipedia-saitti. Se kertoo yksityiskohtia. Okei. Sitten yksi mun henkilökohtaisia suosikkeja näistä tapahtumista. Legendaarinen Burning Man. Tapahtuma, johon jotkut ovat ehkä osallistuneetkin. Tämä on melkoinen hippitapahtuma omalla tavallaan, kommunaalinen tapahtuma. Älyttömän tykkiä musaa soi, mielettömästi porukkaa ja muuta semmoista siistiä. Ja sitten kaikennäköisiä siistejä esityksiä. Konemusiikista tykkään, että on varsin mukava tapahtuma. No, tietysti täällä on tietysti poltettava Burning Man-hahmo, joka pistetään tuleen jossain vaiheessa iltamia, useamman päivän mittainen eventti toikian. Mutta sitten mun henkilökohtainen suosikki, minkä takia mä tykkään tästä puhua, on temppeli. Ne rakentaa joka vuosi Överin temppeli. Viime vuonna se oli muistaakseni Temple of Juno nimeltään. Se nimi vaihtuu aina joka vuosi ja se muoto vaihtuu. Ja nämä on todella kauniita isoja rakennelmia. Arvatkaa kaksi kertaa, mitä näille tehdään. Jokainen pistetään 1000 vitun nuuskaksi kunnon bosauksella. No okei, ei nyt ihan räjähdyksiä ole, mutta kyllä se yleensä posahtaakin jossain vaiheessa, kun sytytysnesteet pääsee tiettyyn pisteeseen. Ja ne on ihan älyttömän komeita näkymiä. Ne monimuotoiset, suorastaan taideaarteelta näyttävät temppelit kasahtaa menemään. Vähän niin kuin ateistibileet oikeastaan. No joo, Burning Man on muutenkin siisti tapahtuma toki. Sitten, kun melan mä olen ottanut mukaan, en siksi, että se olisi niin psykedeellisen näköinen tapahtuma, vaan jos olette ikinä kelanneet, että haluaisitte tapahtuma, missä on vähän semmoista hengellistä meininkiä, tiedättekö te guruja ja muuta kivaa, ja jengi pukeutunut vähän jännästi, ja esimerkiksi noin 100 miljoonaa muuta kaveria mukana, niin kun mela on ihan hyvä paikka. 70 miljoonaa on muistaakseni tämänhetkinen ennätys. Tälle vuodelle odotetaan noin 100 miljoonaa vierailijaa. 100 miljoonaa. Tosin 55 päivän aikaisella ajanjaksolla, että jos 100 miljoonaa tyyppiä tuonne yritettäisiin tunkea siihen niin samaan ajakaan, niin siitähän nyt ei tulisi mitään. Edes Intiassa ei ole niin hyviä pakkaamaan ihmisiä yhteen. No joo, kaikennäköistä muutakin kivaa festarimeininkiä tuohon kuuluu, vähän sellaista hengellisempää festarimeininkiä, mutta se popula on nimenomaan se, minkä takia kummelaan kannattaa ehkä mennä. Eri vuosina se järjestetään eri paikoissa, joita joinain vuosina se on semmoisissa paikoissa, mitkä eivät vedä niin paljon ihmisiä, kannattaa katsastaa ennen kuin sinne lähtee menemään, mikä vuosi on milloinkin menossa. Tänä vuonna on menossa jälleen semmoiset överikokoiset kummelat, mitkä sitten sisältää ehkä sen siisteimmän possin. 55 päivää menee, joten jos sinne nyt nopeasti appaa suuntaan, niin ehkä sinne vielä ehti. Siistiä. Mutta hengellisyydestä hitot. Meitä ei jaksa enää kiinnostaa. Lähdetään mieluummin tällaiseen enemmän tähän meidän oravanpyörän meininkiin. Lähdetään kilpailemaan asioista.
voittaja voi olla vain yksi tai sitten ei ketään. Näissä bileissä ei ole yhtään voittajaa, vaikka ne jotain hiton palkintoja jakaakin. Palataan jenkkeihin. Mutta mä sanoin, että tässä mun esityksessä on ihan muutama dia vaan, missä on tekstiä, ja mä halusin ottaa nämä lajeista muutaman samplen tähän näkyville, koska osa näistä on semmosia, että nämä meidän hikiset vaimonkantokisat tuntuu ihan tiedätkö semmoiselta sivistyneismeiningiltä sen jälkeen, kun olette käynyt esimerkiksi Armpit Serenadin kuuntelemassa. Mikä on tietysti varmaan kiva. En mä tiedä, joku rullo rauttaa sieltä kestosuosikkina Yhdysvaltain kansallislaulu, niin kyllä sen on miehet seisoo käsi sydämellä. No joo, nämä lajit on kuitenkin ihan näkemisiä arvoisia tyypillisesti. Sian kärsien esimerkiksi napsiminen suuhun, mikä ei ole semmoinen paikka, minne mä haluaisin mitään sian osia laittaa. Anteeksi, sorkkien voin kärsistä. Sitten tietysti nämä lajit on kaiken kaikkiaan mielenkiintoisia. Siis kaikkihan näkee tässä, mistä lajista on kyse. Toi kaveri tuossa edessä vaan on pikkusen tiellä. Tämä mutageimit on tyypillistä se, mistä digataan eniten. Tämä on myös se kohta, missä amerikkalaiset, jotka on aina silleen pikkusen tiukkiksia siinä, että vähän ihoa ei saisi näkyä. Niin kun se jotain pystytään naamioimaan mihinkään urheilullisen tapaseenkaan. The Bhutan comes around. Ja näitä Redneck Gamesia järjestetään useissa paikkoja, tyypillisesti etelävaltioissa, mistä myös seuraa se tyypillisin symboli, mitä siellä näkee, on South will rise again. Hienot skavat noikin. No mutta hei, otetaan vähän chillimmin. Amsterdamissa ja San Franissa järjestetään Annual High Times Cannabis Cup. Ja näissä nyt ei valitettavasti palkita parhaita pössäyttelijöitä, mikä olisi tietysti muuta siistiä, koska sinnehän voisi lähteä yrittämään tätä Suomen niin kuin osuutta edustaa pössäyttelyn MMissä. Mutta sitä ei palkita. Pääasiallisesti täällä palkitaan pikemminkin noita lajikkeita. Ja tapahtumanahan tämä näyttää ihan hitosti Ropeconilta. Tämä näkymä voisi ihan hyvin olla jostain tuolta täffästä napattu ylhäällä. Siellä kato kaupamajan tavarat on myynnissä. On sielläkin vähän tommosia lasipiippuja ja muuta kivaa. Anyway, täällä palkitaan erinäköistä pöffittelytavaraa. Parhaat aineet, eikä vain siis mikään niin sanottu paras blossi, vaan kymmenittäin kategorioita, missä kilpailevat parhaimmat kasvattajat parhaimmasta yrtistä, joita voi sitten nauttia vähän runsaammin, jos ei semmoinen pikkupiippu jollekin maista. Sitten tietysti tommonen KPS-maailmanmestaruus. Mä meinasin ottaa tästä dioja, että mä ajattelin, että ketään ei kiinnosta kuitenkaan, että mennään eteenpäin. Ketä nyt Ropeconissa mikään pelaaminen kiinnostaisi. Mutta hei, sitten päästään mun suosikkiosuuteeni. Niin. Nämä bileet on ollut semmosia kivoja tähän mennessä. Mutta tästä alkaa niinku semmoinen merkkipaalu, minkä jälkeen nämä bileet menee joko todella veemäisiksi tai ällöttäviksi tai vielä viihdyttävämmiksi kuin aikaisemmat mun perspektiivistäni. Aloitetaan pelkällä kivulla. Kaikki tietää tulipallon. No, Bolas de Fuego on paikka, missä voitte päästä kokemaan sen livenä. Tämä on semmoinen mukava game, missä heitellään tulipalloja. Siis oikeasti heitellään tulipalloja. Liekehtiviä riepuja ja muuta semmoista, mitä viskotaan, mikä muuten näyttää ihan suhteellisen päheältä tuolla pimeässä. Ja se tulee nielentää ja sellaistakin on. Se, mikä tekee tästä överin, on se, että niitä ei heitellä ihan vaan yleisesti randomisti. Nämä kaksi äskeistä oli vähän tämmöistä show-heittoa, mistä noin näytettiin. Niillä heitellään toisia paikalla olijoita. Se on tämän tapahtuman nimenomainen idea. Ja siellä saattaa tommosia pieniä palomaa määriä tulla, jos joku sattuu Bolas de Fuegossa käymään sillä tavalla ja olemaan ylipäätänsä paikalla. Kutiosumat yleisöön eivät ole mitenkään tosi epätavallisia, enimmäkseen tosin heitellään tietysti toisia tulipallon heittelijöitä. No, sitten on tietysti Taipusan. Se juhlitaan Singaporessa ja Malesiassa. Nämä on hindubailut, hyvin värikkäät hindubailut, vähän niin kuin toi Holakin, mutta nämä tunnetaan maailmalla yhdestä asiasta. Kaikki on nähneet varoituksen, hienoa. Nämä tunnetaan överimpänä läväritapahtumana, mitä maailmassa on. Älä, sä sanoit iu jo tässä vaiheessa, tämä on mun eka kuvani. Näissä taipusamissa on
lävistyksestä kyse. Eikä vaan siitä, että lävistetään pikkusen naamaa pari kertaa. Joillain jäbillä näitä läväreitä on vähän enemmän. Toisilla vielä enemmän. Arvatkaa, milloin kaikki kannut on kiinni. Aivan oikein. Nämä lävärien määrät on oikeasti tosi övereitä. Ja niissä ei pelkästään kanneta mitään hassua pikku napakorua. Semmoisen ei mitään olisi mitään. Tällaisella lävärimäärällä kannetaan tällaisia juttuja. Ja osa näistä on pikkusen niin kuin kivuliaan puolisia. Mutta hei, taipusammin vaan. Kyllä mä luulen, että sinne saa osallistuakin, jos kelaa, että teidän nenärengas on tarpeeksi överi näyttää näille jätkille. Joo. Jatketaan pikkusen tuollaisella kivuliaalla bileetyksellä. Tässä mulla on jo hyperlinkkiä, koska näitä gameja, tai ei ole mikään yksittäinen game, vaan enemmänkin tämmöinen tapahtumien joukko. Eli pitkäperjantain ristiinnaulintageimit, joita enimmäkseen järjestetään lattaria Amerikassa, mutta Filippiineillä on yhdet niistä tunnetuimmista, missä sitten tätä hommaa tehdään. No, pitkän perjantain ja kristillisen mytologian tuntevat ihmiset tietää, mistä on kyse, kun puhutaan siitä, että joku haluaa jäljitellä Jeesusta. Noilla nauloilla ei ole tarkoitus tehdä vaan koristejuttuja, vaan eikä niitä myöskään laita vähän tuohon ihon päälle. Se päästään tuohon asiaan. Tarkoituksena on vetää tuommoinen pieni ristiinnaulinta experience. Ja jengiä pistetään tuonne naulat lävitse asti, handuihin, joillekin jäbille myös jalkoihin. Tosin täytyy muistaa, että nämä jäbät myös sidotaan tuonne kiinni. Ristiinnaulitseminen pelkillä nauloilla ei ole semmoinen kauhean pitkäikäinen juttu, koska ne handut pettää siitä, se pitää olla vähän naruakin kiinni siinä. Mutta se bailut ei pääty siihen, että pelkästään joku ristiinnaulittaisi, koska tässä on hyvä aika myös tehdä harrastaa tuommoista katumisharjoittelua. Huomautan, että äskeinen varoitus raoistokuvista pitää seuraavissakin paikkansa. Täältä katumisharjoittelijat nimittäin kävelee tuolla aikansa piiskaten itseään, kunnes toi jälki alkaa olemaan pikkusen tuommoista ikävämpää. Niitä voi mennä kannustamaan, antaa vähän vettä tai sitten jotain muuta kivaa, jos tuommoisia jäbiä menee siitä ohitse. Mutta katumusharjoitukset on oleellinen osa noita pitkän perjantain geimitsuja tuolla Lattari American suuntamilla. Seuraava on hieman erilainen. El Colacho, Espanjasta. Tämä on ensimmäinen niistä kohdista, kun ihmiset alkaa vihata Espanjaa. Seuraava osuus tuottaa sen takuulle, jos tämä osuus ei vielä saa teitä tarpeeksi lähelle sitä, mutta Espanja alkaa vituttaa ihan hiljalleen. No, El Colacho on vaikuttaa ensi alkuun kivalta. Tämä on tämmöinen bailut, missä vauvoja vähän niin kuin putsataan perisynnistä. Ja se on niin kuin kiva juttu, koska ei se ole kiva, että kenelläkään olisi tuommoista perisyntiä. Mutta nämä maskit tässä ja niitä monesti pukevat herrat on se, joka tekee näistä bileistä mielenkiintoisen. Näitä ei aina käytetä, mutta jotkut niitä käyttävät ja tuommoiset keltaiset asut on muutenkin näillä herroilla oleellisia. Mitä nämä herrat tekee on ne hyppii vauvojen ylitse. Tätä festaria on tituleerattu yhdeksi maailman vaarallisimmista tapahtumista, koska silloin tällöin sattuu pieniä no, hyppymokia, joku vähän kompastuu ja silleen. Se probleemahan on tietysti siinä, että oli hyppääjille ei koskaan käy mitenkään. Se probleema on enemmänkin. Äidit eivät laittaa lapsia tuonne vapaaehtoisesti, koska synti on paljon pahempi juttu kuin se, että joku tippuu tennarit päällä sun babyn naamalla. Joo, El Colacho, kaunis tapahtuma. Kirjaimellinen överitapahtuma, kun siinä mennään ihmisten ylitse. Tämmöisiä tapahtumia, mitä missä voi itselle käydä vähän niin kuin kivuliaasti. Mielenkiintoisesti mä oon huomannut semmoisen ilmiön, että kun muita ihmisiä satutetaan, ihmisten empatiareaktiot on tyypillisesti aika pieniä. Mutta sitten kun joku kenkäsee jotain koiran pentua, niin ne empatiareaktiot menee övereiksi. Ja tämä seuraava osuus keskittyy pikkusen siihen. Maailmalla on kaikennäköisiä kivoja geimejä, missä eläimille tehdään juttuja, tai eläimiä on jotenkin muuten oleellisena osana mukana tässä juhlinnassa. Ensimmäinen tulee Yhdysvalloista. Kyllä, Testicle Festival.
Tai kassifestarit, mitä näitä nyt haluaa sanoakaan. Testicle Festivalin idea on nauttia cowboyn kaviaaria. Elikkä kiveksiä, kaiken näköisessä kivassa muodossa. Pässin kiveksiä siis. Tämä ei ole mikään sateenkaaritapahtuma. Me ollaan semmoisissa paikoissa, missä sateenkaarijätkät otetaan narulla kiinni ja viedään hevosella ulos kaupungista. Ilmeisesti. Joka tapauksessa, nämä on aika olutvoittoiset geimit. Näitä voidaan kuvitella enemmänkin tällaiseksi Oktoberfestiksi, jos juodaan paskaa amerikkalaista bisseä ja syödään rasvasia kiveksistä tehtyjä safkoja. Jengi on kännissä ja tekee kaikkea överiä. On siellä tietysti kaiken näköisiä kivoja kivesaiheisia lajeja. Mä harkitsin pitkään, koska tuohon pitänyt laittaa varoitus, mutta mä en laittanut. Sitten ehkä tunnetuimmat geimit tässä. Tai ensimmäinen syy vihata Espanjaa, mutta odottakaa mulla parempiakin. Ensiero. Härkäjuoksu. Näiden kiva puoli on siinä, että nämä on pikkusen tasa-arvoisemmat bileet ihmisten ja eläinten välillä kuin noi muut. Eli idea on siis se, että kaupungille vapautetaan joukko härkiä, jotka on saatu tavalla tai toisella pikkusen semmoiseen fiiliskuntoon, että ne juoksentelee siellä vähän kovempaa. Ja jengi sitten yrittää väistellä niitä ja muutenkin juosta karkuun ja tehdä muuta hauskaa niiden kanssa. No, mä en tiedä, onko kukaan ikinä nähnyt härkää, joka on päättänyt lähteä juoksemaan jotain kohti. Se on vähän niin kuin lehmämaailman tankki, jonka eteen joutuminen ei ole silleen kauhean kivin juttu. Koska kun se tulee päin, siinä käy vähän ikävästi. Tai vielä ikävämmin. Ja esimerkiksi ensieron lopputuloksena on aikamoinen määrä hätähenkilökuntaa, jota tarvitaan pistämään näitä jäbiä kondikseen. Valitettavasti noille härille yleensä käy huonommin. Sen jälkeen me aletaan vihaamaan espanjalaisia. Espanjalaisilla on kaiken näköisiä ihan mielenkiintoisia gameja, mitä ne tekee. Vuohenheittofestari on yksi tapa, miten ne osaavat rääkätä eläimiä. Tämä on bannattu useasti, ja viimeisin 2002 itse asiassa. Tämä on ainoat festarit mun esityksessäni, mitä ei varsinaisesti enää tänä päivänä laajasti järjestetä. No, kaikki tietää, mikä on vuohi. Kaikki tietää, mikä on torni. Osaa kukaan arvata, mikä tämä idea on? Siitä tulee hyvää onnea. Mun teoriani on se, että ne tykkää sitä mäsähtävästä äänestä, minkä se päästää, kun se osuu maan alas. Enää noista ei saa mitään, nämä on lopetettuja gameja onneksi. Tosin, älkää nyt vielä, Euroopassa useassa maassa juhlitaan toista kivaa eläinrääkkäysgeimiä. Näitä geimejä näkyy useammassa paikassa, ja nämä on pikkusen vieläpä ehkäpä överimpiä kuin äskeiset. Ainakin mä kelaan itse, että jos mut heitetään alas tornista, niin se loppuu aika helpolla, mutta tämä ei ole ihan niin kiva. Basic menee niin, että meillä on hanhi, joka ripustetaan jaloistaan kiinni elossa. Ja sen jälkeen tälle hanhelle tehdään jotain. Mitä sille tehdään? No, miehiä ratsastaa siitä ohi. Tarttuu sen kaulaan ja yrittävät pitää kiinni, jotta ne saisivat sen pään vanhanaikaisesti mukaan. Ja toi hanhi, joka on tiukasti kiinnitetty tuonne alle, jos sen kurkku pettää oikeasta kohdasta, niin kuin yleensä pettää, se napsahtaa kivasti siitä irti. Tyydyttävän narahduksen saattelemana. Tämä game on Espanjassa ja sitten muualla päin Eurooppaa satunnaisissa paikoissa juhlittu tämmöinen varsin näyttävä yleisötapahtuma, jossa on yleisesti paljon porukkaa kannustamassa ja ratsastajat pukeutuvat iloisiin ja jännittäviin asuihin. Ilmeisesti, koska sitä harrastetaan vielä tänäkin päivänä. No, mä oon ymmärtänyt, että noi hanhet nykyisellään pitäisi laittaa hengiltä ennen tuota, niin että se olisi elossa tuossa kohtaa. Mutta olen kuullut väittämiä, että eläviäkin hanhia joskus käytetään. Vielä tänäkin päivänä. Eikö se ole siinä mielessä, jos semmoinen, joka on monta kertaa mennyt, on nopeampi tapa kuolla, että 500 alas on, mitä voi jäädä?
Kyllä ja ei. Eli siis probleemahan tämän tavan eettisyydessä on se, että jos mä saan sen kunnolla kiinni tosta ja saan sen nykästyä kerralla poikki, niin se olisi ihan humaani tapa kuolla. Niskat poikki, henkilö välittömästi pois. Mutta kun tämä on vähän niin kuin kilpailu. Useampi tyyppi yrittää tota, ja hanhenpään irrottaminen silleen pelkillä käsivoimilla, vaikka sulla on hevonen siinä jeesimässä, ei ole kauhean helppoa. Ei sinällään, että olisin kokeillut. Mä oon kuullut, että se on vähän hankala. Tästä myös on hyvää onnea ja hyvää satoa. Hyvä sato tulee heti paremmaksi, kun vaan hanhelta nykästään pää pois. Kuulemma kielletympää. Okei. No mut hei, seuraavaan osuuteen. Espanjalaiset nyt on valjastunut mitä enemmän bileitä lähdetty tutkimaan, niin esimerkiksi sadistisiksi eläinrääkkäjiksi. Mutta Japani, se on silleen hyvällä tavalla hauska paikka. Tiedättekö sitä mistä tahansa päin maailmaa, kun te lähdette etsimään kummallisia juttuja, niin te ette löydä semmoisia juttuja kuin kauppa, missä myydään ihmisen paskaa minigripeissä ja muuta semmoista siistiä, mitä Nippon tarjoaa. Ja tietysti kun me lähdetään bileistäkin puhumaan, ne osaa vetää ne sopivalla tavalla överiksi. Joku espanjalainenhan siis vaan tykkää kiduttaa jotain pikkuelukkaa tai pistää polvensa vauvan feissiin, mutta japanilaiset, niillä on ihan oma tämmöinen luokittelunsa, minkä takia niiden bileet oli pakko irrottaa tästä general populationista. No, Haraka Matsuri. Tämä on ehkä iisein näistä japanilaisista bileistä. Vielä mä haluan, että ennen kuin te pääsette tuohon loppuun, noihin överimpiin, joku pehmittää tätä törmäystä. Haraka Matsuri ei ole itse asiassa yhdet bileet, ne on useita bileitä, ne Haraka Matsuri bileitä järjestetään eri paikoissa. Ja osa niistä on isompia kuin toiset. Idea niissä on pukeutua perinneasuihin. Haraka Matsuri on vapaasti suomennettuna jokseen jotain sinne päin kuin Nakumies-festivaali, jossa iso määrä kundeja pistää vaipat päälle ja ilmeisesti mä oikein tiedä, mitä ne tekee, mutta iso määrä miehiä vaipoissa. Tämä on pikkusen niin kuin Ropeconin after-saunat, mutta naisia ei ole yhtään. Ja sitten niillä on ne vaipat. Noin 3 vähemmän naista. Osa näistä on tosi isoja tapahtumia, niissä on myös hirveän tyypillistä se, että vettä otetaan jotenkin mukaan, kannellaan kaikennäköistä uhrimeininkiä ja muuta. Kyseessä ei siis ole suoranaisesti mitkään, vaan että pidetään ihan vaan hauskaa, vaan näissäkin on kaikennäköistä shintolais-shittiä taustalla. Pikkusen diipimpi tapahtuma, jos sitä oikein lähtee ajattelemaan, sillä milloinkas me ollaan sen hengellisimmässä tilassa silloin, kun me ollaan melkein munasillaan. Oikein vastaus, silloin kun me ollaan munasillaan. No mut hei, ei se siihen lopu. Konaki Sumo. Niin kuin toi nimi kertoo jo tuosta lopusta, sumohan on nyt siis jotain, mikä liittyy tähän tapahtumaan. Ja aika suoraan. Tämä tapahtuma on nimittäin tapahtuma, jossa on 2 tähteä, pieniä vauvoja ja sumopainijoita. Nämä 2 voidaan yhdistää monella mielenkiintoisella tavalla. Tapahtumaan liittyy kaikennäköistä hauskaa, mutta se pääeventti, mikä tekee tästä mielenkiintoisen, on se, mitä tässä varsinaisesti tehdään. Tämä on vähän kanssa tämmöinen kilpailu, jolla tuotetaan pikkusen hyvää onnea. Siinä kilpaillaan sitä, kumpi sumopainija säikyttää tuon vauvan ensimmäisenä itkemään. Teillä on, kuvitelkaa se, 2 sumopainijaa, molemmat pitää vauvoja vierekkäin, tuomari sanoo heppi ja sen jälkeen alkaa karjumaan niille vauvoille. Ja kumman vauva ensimmäisenä ratkee, voitto. Ja tästäkin on jotain käsittämätöntä hyötyä ilmeisesti jollekin. Mitä enemmän näitä bileitä seuraa, sitä enemmän sieltä löytyy se, että näistä on jotain hyvää onnea. Ja terveyttä noille lapsille. Ilmeisesti. Kai ne huutaa niistä pois pirulaisia tai jotain muuta semmoista mielenkiintoista. No, sitä ne itse asiassa tarkalleen tekee. Mitä? Kohtuu harmiton. Vauvat korkeintaan säikähtää siitä. Se olisi näkemisen arvoinen. Tosin mä en ainakaan omaa jälkikasvua kokeilisi tässä sumopainijat hyppii versiossa.
Tosi summapaineet on hyvässä kunnossa olevia jäviä. Okei. Japanin ehkäpä mielenkiintoisin geggeri on kuitenkin vielä näkemättä. Kanamara Matsuri. Siltä saa varalta, että joku haluaa opetella Japania, toi Matsuri ilmeisesti on festivaali tai juhla. Eli se törmää näiden bileiden nimissä sen takia. Mitä tämä tarkoittaa? Vapaa suomennos on Teräsfalloksen festivaali. No, siis kaikillahan meillä on ollut omia henkilökohtaisia pienemmän porukan fallosfestareita silloin tällöin. Tiedätkö, kun herää aamulla sillä tavalla, niin se saattaa olla meneillään semmoinen Teräsfallosfestivaali ihan siinäkin. Jätkät tietää, mistä mä puhun. Mutta Japanissa tämä viedään omaan överiin luokkaansa. Ja tämmöinen massiivinen festivaali, jossa esimerkiksi tämmöiset shintolaisheebot kantelee jättimäisiä Dickinsoneja ympäri kaupunkia tapahtuu. Sen lisäksi, että täällä on massiivinen paraati, jossa himmeitä dikkejä heitellään ympäriinsä. Noita Johnsoneita löytyy kaikissa muissakin muodoissa. Sieltä saa ostaa tämmöisiä kivoja matkamuistoja. Ja mä en vaan voi selittää tätä kuvaa kauhean paljon. Ja sitten siellä voi tavata uusia ihmisiä esimerkiksi. Käyhän se näinkin. Mutta siis älkää nyt vielä. Tämä on semmoinen kiva game siinä mielessä myös, että siellä tarjotaan tietysti kaiken näköistä hyvää syötävää. Tätä suuhun pantavaa löytyy. Ja jos tiedättekö te menette sinne esimerkiksi kaverin kanssa, niin ne voi jakaa. Jep, jep. Japani on hieno paikka. Käykää joskus. No mut hei. Mennään tähän viimeiseen osuuteen. Suomessa tapahtuu kaiken näköistä kivaa. Jengi on kuullut Akankannosta ja Itikan tappamisen SM:istä. Molemmat oikeita gameja. Olen kerran joutunut seuraamaan Itikan tappamisen SM:iä. Ainoat eläinrääkkäysgameit, missä mulla ei ollut mitään omatunnon tuskia siitä jutusta. Mä vähän kannustin jopa niitä jäbiä siellä. Pilkin SM:ää löytyy, joka on käytännössä, että jäbät istuu jäällä monta tuntia ja sen sellaista. Ja sitten on tietysti näitä kännykäheittoa ja muuta hauskaa, mitä nykyään harrastetaan. Mutta Suomessa on yhdet suhteellisen överit tapahtumat, vuosittainen tapahtuma, jota nyt on järjestetty semmoisen 20 vuoden verran. Mä en tiedä, ootteko te kukaan kuullut siitä. Siis tää on ymmärtääkseni Suomen suurin brownifestari. Tapahtumalajeihin, en tiedä tietääkö kukaan, mutta siihen kuuluu kaiken näköistä. Siellä esimerkiksi piestää lapsia. Ja napsitaan sieniä. Mä olen kuullut myös väittämiä, että siellä palvotaan sheitanaa. Ja syötetään lapsia suurille muinaisille. Mutta tämmöisiä nämä on. Maailmalla on ihan älytön määrä kaiken näköistä hämärää tapahtumaa. Osa noista on oikeasti vähän semmoisiksi turistikohteiksi pikkusen mennyt. Esimerkiksi Songramin, jos lähette, niin huomaatte, että siellä on yhtä paljon länsimaisia turisteja roiskimassa vesipyssyillä. Mutta toisaalta, kun kaikki on puoli alasti, ei sillä ole niin väliä. Tai jos muuta festareille lähette, niin hitto oikeastaan näkee, kuka on turisti ja kuka ei, kun kaikki on mudan peittäminen. Sama juttu Latomatiinassa. Noihin tapahtumia kannattaa käydä lukasemassa lisää. Jokainen näistä tapahtumista on itse asiassa paljon monipuolisempi kuin mitä me lyhyessä ajassa voidaan esitellä. Ja netti on erittäin hyvä väline. Nämä tapahtumat tulevat ja nämä diat tulee näkyville, jos ette saaneet kiinni jotain oleellista tapahtumaa tuossa esityksen aikana. Mutta tähän loppuun. Mä haluaisin vähäsen, koska nyt ollaan kuitenkin Ropecon XX20 kohdalla, laittaa teille jonkunnäköisen loppukaneetin, mikä vetää yhteen sen, mitä Ropecon oli silloin ja mitä se on nyt. 90-luvun alussa ja 2013. Ja mä luulen, että mä löysin jotain aika täydellistä siihen. No, ensinnäkin näkyy vähän huonosti, mutta tuossa on vielä pari hyperlinkkiä teille ennen kuin mä näytän nämä loppujutut. Ylhäältä löydätte kuvasaitin, sinne tulevat nämä diat, tai ainakin näistä dioista rakennettu lyhennelmä, jos ei muuta.
Alhaalta löytyy mun henkilökohtainen blogini, jossa ei puhuta roolipelaamisesta, vaan kaikista mahdollisesta muusta, joka on nyt tällä hetkellä kesätauolla, mutta palailee taas lisää tekstiä tuossa syksymällä. Mutta sitten siihen lopetukseen. Mikä voisikaan viedä paremmin yhteen 90-luvun, 2013-luvun, kun ottamalla niiden ikonisimmat äänet ja tekemällä niistä yhtä? Mä kiitän teitä kaikkia kuuntelemista. Toivottavasti tämä oli mielenkiintoista. Jääkää kuuntelemaan loppuun, jos uskallatte. Ja helvetin hyvää Ropekonia kaikille. Kiitos. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Where did you come from? Where did you go?